henkilökohtainen tervehdyksesi on? Hei, jos et ole puhelinmyyjä, kerro nimesi ja asiasi vastaajaan, niin soitan sinulle takaisin mahdollisimman pian. Jos olet puhelinmyyjä, pyydän sinua merkitsemään minua koskevan telemarkkinointikiellon omaan toimeksiantajanne tai toimeksiantajanne alihankkijan henkilörekisteriin. Sinulla on tähän lainmukainen velvollisuus. Kiitos. Sinulla on yksi vanha viesti. Viesti vastaanotettu toissapäivänä kello 15.19. Eli markkinoille on tullut viime vuosina paljon sellaisia uusia ultra-aaltotekniikkaan perustuvia sähköhammasharjoja, joita hammaslääkärit yleisesti suosittelee käyttämään. Kaupassa semmoiset laitteet maksaa vielä monesti yli 200 euroa, mutta nyt se kysymys kuuluukin, että jos tuommoinen 200 euron laite olisi mahdollista saada tutustumistarjouksena alle 20, niin olisitko kiinnostunut kokeilemaan? Jos kyllä, niin paina ykköstä ja jos ei, niin voit painaa kakkosta. Eli 200 euron harja alle 20. Jos tuommoinen kuulostaa hyvältä, niin paina ykköstä ja jos ei, niin sitten kakkosta. No niin, siinä olikin kaikki. Lyhyt oli. Mä päästä sut jatkaa tästä eteenpäin. Suuret kiitokset vielä ajasta ja erittäin hyvää päivän jatkoa.